Toimin Y-säätiöllä asumisneuvojana, auttaen sekä Y-kotien että M2-kotien asukkaita. Tämän työn ydin on yksinkertainen, mutta tärkeä. Ehkäistään ja poistetaan asunnottomuutta. Se tarkoittaa sellaista arkea, jossa tuetaan asukkaita, ollaan yhteydessä ajoissa ja puututaan tilanteisiin ennen kuin ne ehtii kärjistyä. Me halutaan varmistaa, ettei kukaan jää yksin silloin, kun asuminen on vaakalaudalla. Mä oon meidän asukkaisiin yhteydessä tosi monin eri tavoin. Puhelimella, tekstareilla, kirjeillä, joskus postikorteillakin. Usein kyse on ihan tavallisista asioista. Vuokrasta, naapurisovusta tai elämäntilanteesta, joka on päässyt yllättämään. Usein jo yksi puhelu tai viesti voi estää ison kriisin. Haluaisin, että meidän asukkaat tietäis, että kun asumisneuvoja soittaa, kyse ei ole maksuvaatimuksesta, vaan avun tarjoamisesta. Kaikkea ei tarvitse osata itse. Tärkeintä on tietää, että apua on saatavilla. Mun työssä korostuu yhteistyö erilaisten tahojen kanssa. Sosiaalitoimi, isännöinti, kotipalvelut ja erilaiset järjestöt on osa asumisneuvonnan verkostoa. Usein ratkaisu löytyy just yhdessä tekemällä. Erityisesti silloin, kun asukkaat tarvitsee tukea esimerkiksi mielenterveyden haasteiden, päihteiden käytön tai iän myötä heikentyneen toimintakyvyn vuoksi. Vuokra-asumisessa tarvitaan inhimillisyyttä ja olen aidosti iloinen siitä, että saan tehdä tätä työtä Y-säätiöllä. Koen, että asumisneuvonta on rinnalla kulkemista. Asumisneuvonta auttaa, jotta kenenkään ei tarvitsisi selvitä asumisen haasteista yksin.